Tervetuloa Futisäitien aamujumppaan. Tiesitkö, että 10 minuutin aamujumppa ennen aamupalaa on erittäin tehokas tapa käynnistää koko päiväksi rasvanpoltto, aineenvaihdunta ja aktivoida lymfaa. Ja tässä nyt ensin videolla aktivoidaan lantionpohja, kiristetään vähän napaa sisään ja sitten vielä kylkikaaret sisään. Eli kun hengität ihan alas asti ja tuonne kylkiin, niin sun kylkikaaret menee edestakas sivulle ja sisään. Kuitenkin niin, että sun pallea tekee ylös-alas liikettä. Eli hengitä koko ajan alas vatsaan, alas selkään, ihan keuhkojen alaosaan. Anna pallean liikkua ylös-alas, mutta laita kylkikaaret kiinni. Eli supistat niitä ulos hengityksellä, supistat kylkikaaret kiinni tuosta edestä, eli tuot niitä lähemmäksi toisiansa. Ja sitten myöskin pää tonne vartalon jatkoksi, kun se meillä monilla tuntuu putoavan tuohon eteen, työntyvän eteen, niin työnnä se takaisin sinne vartalon jatkoksi. Ja kiristämällä näitä kaikkia kohtia, eli lantionpohjan napa, kylkikaaret ja sitten vielä pää on paikalleen, niin siinä asennossa tee jumppaa. Ja tällä videolla nyt on joitakin jumppaliikkeitä ja seuraavilla videoilla on toisenlaisia jumppaliikkeitä. Ja tämä video on kuvattu pystyyn, niin sen takia tästä nyt pää ja jalat vähän jää, kun iMovie näköjään pudottaa pystystä yläosan ja alaosan pois, mutta etteköhän te pärjää tämänkin videon kanssa. Ja taas videossa välillä muistutellaan linjaus ja syvät vatsalihakset mukaan. Ja tämä liike on semmoinen, että seiso yhdellä jalalla ja toisella jalalla ojenna nilkka ja piirrä ympyrää lattiaan tukematta kuitenkaan lattiaan sitä jalkaa. Eli seisot yhdellä jalalla ja pidät lantionpohjan navan ja kylkikaaret kiinni. Sitten kierretään selkärankaa. Pidä pää ja lantio paikallaan. Tuo kädet tuolla tavalla ristiin tuohon eteen ja kierrä selkärankaa. Ja sitten nosta vähän ylemmäksi vaakatasoon ja sama homma. Pidä pää paikallaan, lantio paikallaan ja kierrä. Sitten nosta tuohon otsalle ja sama homma. Koita pitää pää paikallaan. Tässä on jo vähän vaikeampi pitää pää paikallaan, mutta koita. Ja lantio myöskin. Tämä aukaisee noita yläselän lihaksia ihan mukavasti ja tulee kiertoa vatsalihaksillekin. Ja kun pidät ne lantionpohja ylhäällä, niin se on hyvä vatsalihastreeni sekin. Tässä liikkeessä sitten kädet nousee tonne ihan ylös korvien viereen ja pidä pää paikallaan ja lantio paikallaan, kun kierrät selkärankaa. Sitten kierretään käsiä. Eli nosta kädet suoraksi sivuille ihan hartiatasoon ja kierrä käsiä niin pitkälle, kun ne menee. Nyt tässä ensin teen eri päin, eli toista eteenpäin, toista taaksepäin ja sitten tulee vaihtoehto samoin päin. Kokeile kumpaakin tapaa, että kumpi sulle on helpompi tehdä. Liike tekee sinänsä ihan saman asian kumminkin päin. Tämä on yläselän faskioille erittäin hyvä liike ja hartioiden faskioille hyvä liike. Ja sitten taas muistutetaan, että syvät lihakset mukaan ja linjaus. Ja lantion keinutus ylös alas, tai siis eteen ja taakse. Ja työnnä lantio ihan taakse ja nosta pyllyä ylös ja sitten edessä taas niin koverrat vatsan sillä tavalla, että tulee ihan eteen. Teet mahdollisimman isoa keinua.